Morjes, morjes, tässä on Korreli taas. Ja tämä on sitten tämä video, jossa minä esittelen vähän tätä Chrono Assassin Classia, jonka minä sain. Tai no, en ole vielä ostanut sitä, mutta tavallaan periaatteessa sain sen. Elikkä juu, minä tosiaankin tein tätä tehtävää, mikä tässä on. Chrono Class Questia ja... No, kuten näette, minulla on kaikki tarpeelliset. Mulla oikeasti noin 4 tuntia saada ensimmäinen Swelger Fang droppi, jonka jälkeen sitten mä en muistakaan enää paljon. Mä sain sitten siinä lyhyessä ajassa jossain tunnin sisällä sen 4 tunnin jälkeen niin 6 niitä yhteisiä. Sen jälkeen mä sitten en enää seurannutkaan niin tarkkaan sitä, että kuinka usein mä sain niitä. Mutta kuitenkin sain, voisin sanoa, että alle kyllä siinä semmonen joku varmaankin alle 10 tuntia kuitenkin meni. Tai jotain sinne päin. En voi antaa tarkkaa lukua, kun en muista. Mutta kuitenkin, ostan sen klassin nyt täältä sitten. Ja sen takia mä haluan näyttää tämän tässä. Kun mä ostan tämän klassin, mä haluan näyttää sen tässä. Sen takia juurikin, että... Niin. Mä oon todistanut, että mä oon niinku hommannut sen tällä tavalla. Enkä ostanut siis AC:lla. Koska mä en tästä klassista välttämättä tule paljon pitämään. Ja tää klassi on mulle vähän... No jos tää on tämmönen komboklassi, niin sit se on ikävä homma. Ja varmaan onkin. Mutta mä kehitän tässä videossa tätä klassia nyt ainakin rank 5 asti. Ja sitten vähän kattelen skillejä semmoista. Että tästä ei välttämättä muuta videota sitten tule oikeastaan. En usko, riippuen ihan klassista itsestänsä. Tosiaankin, mulla saattaa tulla aika paljon nyt kirjoitusvirheitä, jos mä kirjoittelen enemmän kuin viimeksi. Mulla saattaa näppäimien ääni kuulua kovempaa kuin viimeksi, koska mä ostin uuden näppäimistön, mekaanisen näppäimistön, Ratchetin Black Widow Ultimate Steel 2016. Ja... En ole mekaanisten näppäimistön ystävä oikein, mutta ostin nyt kuitenkin. Siinä on monia syitä, joita nyt alan luettelemaan. Mulla on kyllä toinen mekaaninen näppäimistö vielä ainakin toistaiseksi tuolla. Mitä en käytä, enkä varmaan tule koskaan käyttämäänkään. Hankkiudun sitä eroon tavalla tai toisella. Hakkaan sen mieluummin. Hakkaan sen vaikka rikki sitten, vaikka maksukin 100 €. Sillain se menee. Hakataan vaikka rikki mieluummin, kun annetaan pois ilmaiseksi. All right. Tai no, joo. Ei nyt tietenkään ilmaiseksi pois antaminen ole pois suljettua koskaan, mutta kuitenkin 100 € kallis ja melkein käyttämätön. Tietysti voi aina myydä jossain netissä niitä. Mutta ei mennä siihen asiaan sen enempää. Ostan klassin nyt. Tadaa! Näin ostettu. Sitten pistetään klassi päälle tästä näin. No ei pistetäkään, pitää hankkia enhancementsit ensiksi. Ne voi perhana. Mitäs tähän pitäisi laittaa? Mä laitan tähän, mä muistaakseni luin, että tähän voisi laittaa jonkun tiefingin. Vaikka... Thief. Toisaalta tää mun hiirenkin ääni kuuluu kyllä aika selvästi, ettei se näppäimistö sen enempää haittaa. Ja kyllä muidenkin ihmisten videoissa näppäimistö kuuluu. Jos kuuluu, ei aina kaikilla välttämättä kuulu. Riippuen mikin sijainnista ja näppäimistöstä. Painoin spacea vahingossa, damn. Anyways. Niiden klassi nyt meni. Tuossa hemmetti kun meni ohi. Nyt katson skillejä tästä nopeasti. Koska mä haluan selvittää, millainen klassi tää on. On fysikaalista näyttää, toi magikaali. Ensimmäinen skilli on... You will strike blades manipulating with time allows you to attack incredibly fast but sacrificing power. Se ei oikein kerro mulle yhtään mitään. Se on 1 sekunnin cooldowni ja... Mielenkiintoinen... Description. Pistä. Ja noin... Mitä mä olin katsomassa? No tässä, tuossa näkyy speedi, se on 1, okei.
yksi sekunti. Eli joku Rogue Eclass, siihen tämä varmaan muuten onkin. Tai sellainen sinne päin. Tämä shift skill sitten, push time forward with your next strike dealing light damage to your opponent, applies push time, increasing your dodge and haste by 8% for 12 seconds, stacks to 5. If reverse time is in play, strikes played will replace it with tempora plays, increasing your damage output by 20% and applying pull time, lowering the opponent's haste and dodge by 15% for 12 seconds. No, just tämmöisiä klasseja. Eli toisin sanoen reverse time on... Mikä on reverse time? If reverse time is in play. Tässä on varmaan joku reverse time. Juu. Tossa on reverse time. Ja sitten seuraava skilli onkin sitten... Ei kun mä luen tän vielä uudestaan, mä katon. Hemmetin monimutkaisia klasseja. Ei tää varmaan niin monimutkainen ole loppujen lopuksi, mitä mä kuvittelin. Kuvittelin tän olevan. Mutta katsotaan sitten. Relieve time with your next strike dealing moderate damage to your opponent. Applies deadlock to yourself. Stacks 4 times. Once max stacked deadlock will consume itself and apply reverse time. Granting you a moderate hot for 10 seconds. Eli heal over time. On hot. Hiotie. En osaa sanoa tästä englanniksi niitä kirjaimia. Eikä tarvitsekaan. Once max suppressata. Elikäs moderate damagea taas viholliseen ja deadlock viholliseen. Eikö itseen. Stakkaa 4, tää stakkaa 5. Consume itself and for service time can do one. Okei, tää on tämmönen skilli siis. Okei, katsotaan sitten seuraava konvertti. Generate time with your next strike dealing moderate damage to your opponent. Applies condensed time, increasing critical strike chance and critical strike damage by 10% for 12 seconds, stacks to 5. If reverse time is in place, strike plates will replace it with temporal plates, increasing all damage out by 20% and apply reverse time, lowering the opponent's critical strike chance and critical strike damage. Mitä? Mä luulen, että mä olen oikeasti väärin, mutta siinä lukii kaksi kertaa damage by 50% for 12 seconds. Niin sekava klassi kyllä oikeasti. Täytyy katsoa, ettei ukkeli lokkaa ulos. Increasing strike, tää on tämmönen, if reverse time on, if reverse time is still replay, dadadada. Okei. Asia selvä. Eli reverse time kerrankin vaikuttaa tähän. Eli tää on, ei tää niin kompoklassi kuin mä luulin. Mutta melko. Ei niin paha kuin se elemental klassi, jos en väärin muista mikä elemental klassi nyt olikaan. Ei se on niin tärkeä. Okei. Viimeinen skilli, hysteria. Sever your force mind in time, making them go insane, causes the target to hit itself when they try to hit you for 6 seconds. Applies enhanced time, reducing the damage your target takes by 15%. If reverse time is in play, strike blades will replace with temporary blades and increase your damage output by 20% and apply corrupt time, increasing the damage your opponent does by 15% for 12 seconds. Koko ajan samoja aikoja tässä. Ja samoja prosentteja näyttää olevan. Jos et tarkittu hit, someone they try to hit you for 6 seconds. Tulee mieleen toi ihan Thief of Hours. Ja varmaan siitä otettukin tää skilli osittain. Reduce damage your target takes by 15%. Mitä oikeesti? Reduce the damage your target takes. Target. Miksi siinä lukee Reduce the damage your target takes? Oikeesti. Aha, katos vaan siinä on haittavaikutuksia tietysti taas. Mielenkiintoinen klassi, vähän sekavalta tuntuu, mutta ei hyvä tästä selvitä.
Okei, nyt mä tarvitsen esineet. Mä en tiedä, mitä enhancementsia tähän oikeastaan tarvitaan. Tällä ei ollut mitään defensiivistä skilliä oikeastaan, vai oliko? Damage outputtia. Okei. Hyvin sekavaa näyttää olevan, joten... Annetaan tän olla tämä thief. Ja laitetaan kaikki vaan suosiolla sitten. Ei, väärä. Suosiolla tuohon laki. Liekö käyttää tätä asua? Unohda tämä asu, mä en käytä tätä nytten, koska mä kehitän tätä klassia. Tää on kyllä thief, voi saatana. Horns of Betrayal. Sanoinko se huonosti? Horns of Betrayal. Ei. Haittaisiko se, jos mä käyttäisin thiefiä näin paljon? Okei. Mä en ala selvittää, mitkä enhancementsit tälle klassille on parhaita. Anyways, en todellakaan ole mua, tää niinku, tää klassi ei oo kauhean mielenkiintoinen mun mielestäni, et laitetaan nyt toi noi thief sitten, et toi oikeesti kuulostaa niin tyhmän, mä laitan vaikka, onkohan tullu hauskan näköinen, mä laitan tän mieluummin tähän, ei oikeesti, laitetaanko ponytailit, ei, laitetaan kruumit lukamman, tämä. Kyllä, tää nyt laittaa olemaan, vai laitetaanko tämä? Ei siinä taida olla kauheasti merkitystä. Okei, sitten otetaan pankista esine, jota minä tarvitsen tosi paljon. Onneksi on tullut tilaa vähän reppuun. Sadouskulleja muuten 10. Ja sitten täältä otetaan semmoisia mielenkiintoisia esineitä, paitsi onkohan mulla täällä yksi tärkeä esine, nimeltään Armor of Ave. Ja sitten otetaan boost tietysti. Boost. Joku boost tuolta vaan. EXP boost. Ei EXP vaan. Clash point boost tuossa. Siinä on 71 kappaletta näyttää olevan mukava määrä. Pay to win. For the win. Ja Armor of Eevee, joka siis nostaa 25% kaikkia noita... No, miten sanois? No noita kaikkia. Reppiä, kolleja, XP, Clash Points. Okei. Jonka jälkeen sitten otetaan täältä tuo... Se... Aivan, boosti täältä esiin. No en mä sitä vielä ota. Okei, näitä kannattaa olla. Petti laitetaan piiloon, sitä ei tarvita. Jonka jälkeen menemme... Voi saatana, onks mä jumissa tässä jossain? Mukko jäänyt jumi. Okei, join Nightmare. Pitäisikö mennä yksin vai? Ei. En mä mene yksin. Mä halusin joku kaveri auttamaan. Mutta joo. Okei, ilmeisesti mä menen yksin, koska mulla ei ole täällä ketään auttamassa. Sitten mennään Lonelinessiin. Ja sitten hakataan tässä tätä. Oikeesti. Kyllä nyt on cooldownit kohdilla. Aivan. Boosti päälle ensiksi. Noin. Kyllä tässä aika nopeasti tulee tätä EXP:tä. Hidasta on. Iskeekö tää useampaa vihollisen vai? Ei kai jos sentäs. Kuinka monen tää iskee? Varmaan yhteen vaan. En usko, että enempää. No. Onko härsyttävää, ketä niin hidas. Nyt alaja alussa meinnon. Ja hyvä TXP, ei siinä mitään. Parempaa ei voisi toivoa oikein tällä hetkellä. Viimeksi kun mä kehitin sitä jotain klassia, en muista nyt nimeä enää, tai en muista mitä klassia kehitin, mutta oli kauheat boostit silloin.
Silloin oli tupla EXP taisi olla. Siitä tulee ihan mukavat EXP. Ei siinä mennyt montaakaan tuntia, kun mä sain sen rank 10 se klassi. Voi ei, iskeeks mua oikeesti kaksi hukkelia tällä hetkellä? Ei. Mä kuolen. Ei, iskeeks mä taas... Ei, helvetti. Mitä? Kattokaa, ei, mä en voi selvitä, ei mulla oo. Apua. Musta tuntuu aina, että mä kuolen jokaisella uudella klassilla jokaisessa videossa, minkä mä aina teen. Ja se harmittaa mua niin paljon. Okei. No sille ei vaan voi mitään. Näyttäkää mulle pelaaja, joka ei ole koskaan kuollut Adventure Quest Worldsissa, niin... Minä annan tänä konsille henkilölle sitten, ketä näyttää se. Mutta sitä ei voi todistaa kukaan. Ja sen akun pitää olla 65 levelinen, sillä pitää olla kaikki reputation alueet rank 10, tai reputation, tai nämä factionit rank 10. Sen lisäksi sen täytyy olla pelannut peliä, sen täytyy olla pelannut peliä kokonaan läpi, se ei ole saanut kuolla kertaakaan. No, mahdottomia tehtäviä ainakin vanta. Ja niistä on kiva aina luvata kauhean tämmösiä niinku suuria palkintoja, esimerkiksi takku, joka on mukaan niin suuri, mutta okei. Okay. Joillekin se on suuri. Mutta on tällä rahallista arvoa aika, no ei nyt kauhean paljon, mutta esitän enempää, koska akkuntien poisantaminen on kuitenkin sääntöjen vastaista, eli ei siitä sen enempää sitten. Jos joku ei tajunnut sitä, niin minähän en anna akkuntia pois missään tilanteessa. Mä vaikka poistan sen ennen, mitä tuskin teen, mutta en koe sitä tarpeelliseksi, että minä poistan sen akkuntin, vaikka lopettaisin pelaamaan sitä. Okei, mä saan toisen skillin, jo näin mä. Elikäs... Sun physical ja magical, niin... Mä nyt ikinä monen tämän. Okei. Okay. Nyt mä kuolen kyllä, kun mä en käyttänyt toista skilliä. No, mä ehdin tässä hyvin lukea tätä skilliä, mitä tää tekee. Okei, okay, increasing... Okei. Okay. Okei, sellaista. Nyt mun ei pitäis kohta kuolla, kun mulla on aika hyvin skillejä jo. Eli vedetäs tässä sitten tään 4 kertaa. Tai no, se automaattisesti aktivoituu, niin ei sillä mitään merkitystä oikeastaan. Nyt tuli reverse time. Toi oli ihan turha varmaan tehdä. Vihollinen ehti kuolema. Ei tää kauhean... Tää sanotaan näin, että tää ei kiinnosta... Tää ei oo... Tää ei tunnu kauhean mielenkiintoiselta klassiltä nyt tästä näin, tälläin äkkiseltä ainakaan. Äkiraas ainakin on kehittää. Mä tosiaankin otan tässä videossa varan vitosen asti. Oi ne oikeesti osuu. Ei hemmettimään ihan väärä. No, ei sillä merkitystä. Tapetaan se. Tapetaan ei mitään. All right sitten. Ei tullut deadlockia, eikö tulipas? Tai sitten ei tullu. Oliko se oikeesti noin pitkä se hot? Ei. Osuis nyt noihin edes. Paremmat enhancementsit voisi olla tietysti hyvä asia. Nää on kyllä mun mielestä aika hyvä, että mulla on kuitenkin tässä lakia ja laiskan ihmisen enhancementsit tietyissä tilanteissa, nehän oikeasti sopii johonkin klassiin, mutta sitten johonkin klassiin jotkut vaan heittää sen takia, koska ne ei jaksa miettiä muita vaihtoehtoja. Sitten on tämän skillin vuoro. Blades, if first time isn't play, blades, bla bla bla. Aika hidas healingi sanotaan näin. No ei se kauhean hidas ookka. Loveni the opponent cursor, brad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 
Debris Time Fates. Voihan. Ainakin tässä on tullut selväksi, että tää ei sovi farmaamiseen. Tää klassi, tän skillit on just tämmöisiä stakkeja, niin ei oikein sovi mun mielestä siis farmaamiseen. En nyt, nytkään en osaa sanoa kyllä yhtään mihin kategoriaan tää klassi menisi. Kauhean hidasta tää healingi tuntuu olevan. Auttakaa, mä kuolen. Help me. Voisi levätä hetken aikaa. Mihin kategoriaan? Joo. Tuntuu nyt oikeesti ihan siltä, että tää klassi ei oo kauhean hyvä, niin kuin sanottiin. Enkä mä epäilytkään sitä yhtään, että tää olisi. Että... En epäilyt häntä oikeastaan yhtään. Sitä henkilöä, ketä sanoi näin. Eikä oikeastaan kaksi ukkelia. Kaksi tyyppiä sanoi, että tää ei ole hyvä ja... Mutta... Jos kerää klassejä, niin kyllä tää pitää hommata ehdottomasti. Mä en oo hommannut kaikkia klassejä, mä oon missannut osan klassejä, koska sillä lailla, että mä en oo jaksanut hommata, mutta mä kerään ne, mitkä mä jaksan hommata ja huomaan. Niin vedän ne sitten rank 10 joskus. Mulla on varmaan joku klassi vielä rankittamatta. 10, kyllä. Joku vanhakin klassi. Mähän... Kuolipas nopeasti. Tässä tarvitsisi olla porukkaa enemmän. Niin... Nyt katsotaan löytyisikö sinne huone, missä olisi enemmän porukkaa. Niin... Join Nightmare. Kopioidaan toi. Tosta noin. Kuka mua? Sille ei ole ketään. Ihan sama. Olis päässyt nopeammin. Eihän tää iske kuin yhteen ukkeliin. Mun mielestäni kerralla. Minä en nyt ymmärrä tätä. Kuka muu iskee? Oikeesti ei täällä oo ketään. Sinäkö sä olet? Tulee kuolema, jos en mä saa healthia. No niin, mä iskin taas johonkin vahingossa. Enkä sano healthia vai? En ainakaan sano tota... No niin, sitten tuli reverse time. No niin. Nyt ei pitäisi olla yhtään hyökkäyksen alla. No niin. Enkä olisi päässytkään näemään. Mä kuolen kohta varmaan. Loppuu health. Oikeesti äkkiä. Istahdetaan vähän aikaa. Mun mielestä parempi keino on kuolla ja sitten tulla tänne uudestaan. Se on nopeampi reitti tapa. Tai sitten ottaa tällain vähän healthia vaan, niin se on vielä nopeampi. Ja sit jatkaa. Tää on tosiaankin muuten sitä memberipaikkaa, että täällä ei voi kehittää muuta kuin memberit. Ellei sitten ole tullut jotain muutosta tähän paikkaan, mitä epäilen kyllä. Ja memberi niinhän loppuu. Onkohan maininnut sitä koskaan? Jäsenyyteni loppuu 2020. Eli silloin kun minä todennäköisesti en pelaa tätä peliä enää sattuneesta syystä, jota en mainitse edes. Saatan mä pelata, ei se mahdotonta, mutta... No. Sen näkee sitten. Mut eipä tarvi memberiä ostaa. Pitkän aikaa. Auta mua! Lähdit pois! Ei, helvetin pass. Mikä idiootti hän oli, jätti minut tänne yksin tappamaan näitä ukkeleita. No niin, nyt mä kuolin.
Kaikki on menetetty. Kaikki meni, rahat meni. Ai niin, tässä ei menetä rahaa. Muotoilen ton uusiksi tuon lauseeni. Ylpeys meni! Jota... No. Ei, hemmetti, pitäis saa rank vitosenta. Noin pitkä matka vielä pitää pitää. Hemmetti, kun en pääse huoneeseen kenenkään kanssa tänne. Niinku... Niin siis tappamaan noita ukkeleita. Siis samaan huoneeseen. Mahdoinkohan mainita sitä? En muista. Tästä näin. Mielenkiintoista. Tää on kyllä niin mielenkiintoista tää farmaaminen. Ei jumalauta. Tän takia pelataan muita pelejä, kun tehdään tämmöstä farmaamista. Onneksi tässä klassit voi kuitenkin suht nopeasti kehittää rank 10, jos vaan on noita boosteja. Ne boostit ei nyt kauhean kalliita ole. Varsinkaan jos ottaa ne sit siinä sillä $5 siinä yhteydessä kostaa jäsenyyttä. Ei jäsenyyttä, vaan noita aaseita. Kolikoita. No, kohta on 10. Nyt tarkistetaan vielä, mitä tämä viimeinen skilli tekikään. Eli se antoi miinus. Se antoi miinusvaikutteita. Mutta se on ihan hyvä juttu sinänsä. Ei se haittaa oikeastaan. Tässä tämä viimeinen skilli ei ehkä ole kauhean hyödyllinen. Mikä tämän cooldown on? What? Häh? Mä oon väärä skilli. Mä oikeesti katsoin tässä, että... Niin, 4 sekunnin cooldown. Are you serious? Serious. Joo, 20 sekuntia. Se on ihan hyvä aika. Liian vähän. Ei vaan siis liian paljon. Mä saattais liian vähän kyllä, en mä tiedä. Onks tää klassi balansoitu? Todennäköisesti ei. AEn tuntien niitä klassihan saattaa olla vielä ihan epäbalanssissa. Mutta kyllä tää tuntuu olevan sen verran huonolta tuntuu tää klassi. Ei tää ehkä... No... Huono ja huono. Voi voi. Tähän aikaan ensimmäistä kertaa kuvaan videota keskellä yötä. Yleensä teen sen päivällä, mutta kun olin koko päivän pois melkein, jonka seurauksena myös kun kävelin koko päivän monta tuntia tänään, niin sattui jalkoihin. Tai no, ei oikeastaan jalkoihin sillä niinku koko jalkaa, mutta kantapäihin. Varsinkin toisen jalan. Ja tässä nyt varmuuden vuoksi sanon vielä, että vasemman jalan. Nyt on rank 5 ja nyt voi käyttää tätä. Hienoja nämä ikonit. Okei. Kuolenkohan mä kohta? Varmaan kuolen. Nyt mä pakko käyttää viimeistä skilliä, sori. Tarvitaan healthia. En mä tiedä, onko hyvä idea, mutta ei sen kuitenkin. Selviydyks mä nyt sen asiasta? En oo ehdi tekemään mitään, kun... Kuolee niin nopeasti. Okei, tää on rank 5, nyt ei mun tarvi varmaan enempää tätä. Tässä testata. Nyt mä haluan mennä kapteenin luo. En mene julkärsiin, vaan piratessiin. Sitten mennään katsomaan kapteenia. Ja testataan tätä klassia täällä. Oikeesti tuhoaks tää toi?
Kyllä se varmaan tuhoaa se. Okei, kyllä. Kyllä se sen tota. No kaikki 12 sekuntia, mä en ymmärrä. En ymmärrä oikeesti. Mikä idea? Apple korta ingresti damakin jo opponent taas. Kumpaa näistäkin pitäisi nyt käyttää sitten? Siis mitä hemmettiä? Mä en tajua. Kumpaa näistä skillistä pitäisi käyttää oikeasti? Ei hemmetti, mä aloitin tämmöisellä healttelemme. Mä en nyt tälleen voi tehdä. Täytyy olla täydet healtit. No niin. Tää on kyllä ton tuhlaamista, mutta mulla on niitä ihan tarpeeksi. Eli laitetaan nyt vaikka, tässä laitetaan sen, vaikka edetään tällä kakkosella tästä näin. Eikö siis kolmosella, sori. Kolmosta. Neljä kertaa. Kolmas kerta tuli nyt ja neljäs kerta, jonka jälkeen vedetään vaikka, vaikka sit tosta ja no, se kusaa se homma nyt vähän. Toi replace joka tapauksessa. Ihan sama. Mitä ihmettä? Heist. Siis tää on tämmönen niinku, että sä niinku sun täytyy valita nyt jo skillien välillä, mikä idea tässä klassissa on. Mä en ymmärrä, mä en oikeesti nyt. Onks mä ymmärtänyt noin skillit jotenkin väärin vai mitä? Siis tässä on niinku, sä voit käyttää tavallaan kahta skilliä vaan. Ja valitset tätä neljä kertaa sit jotain näistä. Ei oikeesti, mä en ymmärrä. Kaikissa on joku tuo damage outputin lisäys. Ja sellaista, niin ei jumalauta. Laitetaan tämä. Ihan tylsä klassi. Hienoja on nämä efektit, mutta ei se nyt auta mitään, vaikka ne on hienoja ne efektit. Aika yksinkertainen klassi. Ei tämä mikään kunnon kompoklassi ollutkaan sitten. Tää on toi mana loppuu varmaan tuntukin. Miten tää sai manaa tää klassi? Okei. Okei, ehkä tässä dotke. Mitä? 30%. Olis sit. Pitäisikö tässä sittenkin olla enemmän dotke? Se olis aika enemmän kombat. Healthy. Saanko me tätä edes tapettu? Oh my god. Tää on riski. Mana aikaa loppumaan. Tota viimeistä skilliä vaan käyttää koko ajan ja kaikki on. No melkein hyvin. Apua loppuu mana. I don't know what I'm doing. I have no idea. Se oli siinä. Game over. Oli aika hassu klassi kyllä, kieltämättä. Ja no ei tästä klassista oikeastaan voi sanoa mitään muuta kuin se, että tuntuu vähän törkeen huono. Omasta mielestäni en suosittele kenellekään, paitsi niille, jotka keräilee klasseja. Kiitos, tämä video oli tässä. Korel kuittaa. Morjes.